No niin, terve vaan. Missäpä ollaan? No nyt ollaan jälleen kerran tällä Isokallan panimossa. Niin nyt tuli semmonen, että on Metsämän oluen julkistimainen. Tää ei vielä oo, mutta sanotaan lähellä. Tässä vois Marko vähän kertoa sitä enemmän. No niin, morjes. Joo, tässä tuli tämmönen idea meille, että kyllähän se Metsämän olut täytyy saada. Ja vaalea laakeri on tässä nyt kehitteillä ja tossa syyskuun loppupuolella pitäisi olla meille sitten tuotekehitys valmis, että saadaan tuote valmiiksi myyntiin ja pyritään saamaan mahdollisimman hyvin tähän kauppoihin ja tähän omaan myymälään ainakin laitetaan sitä esille hyvin ja tervetuloa ostoksille vaan sitten kun infotaan milloin rupeaa tuote olemaan valmis. Joo, tässä nyt on työnimenä on ollut Luipakka. Kyllä. Mutta katsotaan nyt sitten julkistetaan sit se lopullinen nimi ja sitten se etiketti myöhemmin. Mutta tämmönen on suunnitteilla ja eikä suunnitteilla vaan tulossa ole. Se on tulossa. Joo. Mutta tämmöstä etukäteistä tämmöstä jännitystä. Jees.